Oikein hyvää päivää. Mä oon Espoosta ja oon Maj-Britt Lööf ja toimin siellä vanhuspalvelussani, tarkemmin kotihoidossani asiantuntijana. Ja tosiaan meitä on täällä vanhuspalvelussani pitkäaikaishoidossa, missä käytetään raita ja sitten kotihoidossa käytetään tämä kotihoidon raija, sitten meillä on vielä seniori- ja palveluohjausyksikkö, missä on myös käytetään raiskriineriä. Mä laitan tämä heti, tämä on aika tämmöinen visuaalinen tämä mun työkin tässä, ja tässä on mun sisällysluettelo, eli mä tuun kertomaan teille tästä meidän, mistä Rauha jo kertoikin tuossa aluksi, että meillä on tämmöinen pieni koordinaatioryhmä, joka asetettiin siellä vanhuspalveluissa, että meidän tarkoitus olisi niin kuin esittää, että miten näitä RAI-tietoja hyödynnetään sitten käytännössä. Ja sitten tässä on tämmöinen hoitorinki ajattelusta, mä kerron ihan tästä käytännön hoitotyöstä ja sitten tämmöisestä RAI-infosta ja omahoitajuudesta, sitten oman työn organisoinnista. Ja sitten meillä on tämmöinen tuki, yksilöllinen tuki siellä Espoossa, että ihan annetaan jopa vieri hoitoa hoitajalle, eli opetetaan ihan sitä RAIn tekoa ja miten se niin kuin luonnistuu siihen hoito- ja palvelusuunnitelmaan. Ja mä oon tuohon ottanut tuon Espoon turvallisesti ja toimintakykyisenä kotonaan, että se on se visio, se ylä, että se tulee Espoon tarinasta, ja tuossa lopussa mä siitä sitten kokoonkin yhteen ihan semmoisen muutamalla sanalla asian. Ja tosiaan meillä on otettu käyttöön pitkäaikaishoidossa 2005 jo RAI ja 2008 kotihoidossa, ja niitä on kertynyt, niitä arviointeja, että se datamäärä on jo aika kattava se tietokanta. Ja tosiaan nyt sitten on mietitty, mietittiin, että miten se saataisiin hyödynnettyä tämä hieno tietokanta sieltä käytäntöön. Ja tähän mä oon sitten tuonut esille sitä, että miten meillä esimerkiksi lähihoitaja, että mä vien sen heti ihan tähän, että miten meidän lähihoitaja ja sairaanhoitaja hyödyntää raita. Että heillä on erilaiset, kun RAI on tehty, niin sieltä tulee erilaisia vertaaraportteja ja CAPS-listoja ja niitä mittareita, niitä asiakkaan tilasta, niin niitä ihan sitten viedään siihen hoitosuunnitelmaan. Että esimerkiksi just tämä kipu, mistä puhuttiin, tai se kaatumiskäpsi, että jos niitä riskejä on ollut, niin niitä ruvetaan sitten seuraamaan siellä. Ja sitten tämä esimiehet, että tämä on tehty sillä lailla, että meillä on tosiaan palvelualueella, meillä on palvelupäällikkö, kun tässä on niin kuin joka ikinen tämmöinen nimike, kun meillä on pitkäaikaishoito ja kotihoito tässä yhdessä, niin miten me sitä käytetään kaikki, että tämä on, mä puhun nyt vaan sitten kotihoidon näkökulmasta. Ja niin siellä käytetään samalla lailla, että nämä tällaiset isommat mittariryhmäraportit on tosi hyvää työkalua esimiehelle, ja he voi sieltä niin kuin päivittäin katsoa ihan näitä yksikön yhteenvetotietoja, ottaa poikkileikkauksen siitä yksiköstä sitten, että saa semmoista asiakkaista esimerkiksi, jos haluaa nähdä, että millaisia asiakkaita on sillä alueella tai siinä yhdessä yksikössä. Espoo on semmoinen, että siinä on 5 eri aluetta, eli se on jaettu 5 eri alueeseen. On Tapiola, Leppävaara ja niin edelleen. Ja näihin alueihin mahtuu 20 eri yksikköä, eli se on aikamoinen se raporttimäärä, mitä sieltä voi sitten ottaa, ja ihan vaikka kuin pienelle tasolle asti. No sitten tässä oli se, että tässä oli toinen tämmöinen tärkeä asia, että miten näitä RAI-tietoja seurataan sitten siellä, että miten se seuranta tapahtuu, että kyllähän niitä voidaan ottaa niitä raportteja, mutta mitä sitten? No meillä on tämä vastuu niin, että meillä RAI, esimerkiksi niin kuin minä, tämmöinen pääkäyttäjä, niin sen kokoaa sen tiedon sieltä tietokannoista, kun ne tulee tuolta vertailun kehittämisen tulokset, me kootaan ne. Meillä on ihan semmoinen yhtenäinen tapa, millä me otetaan. Meillä on määrätyt laatuindikaattorit, mitä seurataan läpi vanhuspalveluun. Ne menee ihan sinne tiimitasolle asti. Ja sitten sen jälkeen, miten me läpikäydään ne kaikki tiedot ja sitten viedään sinne RAI-yhdyshenkilölle. Yhdyshenkilö on aina niin kuin alueen esimies.
eli että hän tietää sitten, että mitä tietoa niin kuin niissä on ollut. Ja sitten meillä on RAI-vastaavat ja ne on aina sairaanhoitajat. Eli heillä on omat hoitoringit, että heidän täytyy tietää sitten, että mitä siellä, millaisia tuloksia sieltä on tullut ja miten voidaan niihin hoitosuunnitelmiin sitten palata. Että tämä oli se semmoinen, mitä me siellä tehdään, semmoinen kokonaisuus. Mä vaan kerron osa, mutta nämä slaidit ja näistä osa sitten, ne kaikki tulee sitten sinne vähän niin kuin sinne näkyviin teille. Rauha sanoi sen paikankin, mutta nyt mä en muista sitä, mikä se on, mutta varmaan siitä tulee tieto. Eli tämä on nyt sitä sitten ensin sitä vähän sitä johtamisen näkökulmaa, että meillä on tosiaan tämmöinen, että heti kun ne tulee ne tiedot, niin ne pikaisesti sitten viedään sinne laajennettuun johtoryhmään ja katsotaan niitä alueiden tietoja. Ja siellä on sitten tosiaan aika isoakin, että siellä on ne 20 yksikköä voi olla ja niitä katsellaan ja vertaillaan ja seurataan sitä tilannetta. Ja siellä tehdään sitten, määritetään niitä tavoitteita, kun katsotaan esimerkiksi tämä osallisuus on hirveän hyvä, mitä mä tuun tässä kanssa nostamaan. Että jos se jossain yhdessä yksikössä on valtavan korkealla, niin sitten tietenkin selvitetään, että mistä se johtuu ja mikä on siinä. Että onko siinä ollut joku semmoinen vaikka väärin ymmärrys siinä, että ei ole ymmärtänyt, että asiakas on mukana siinä, että ei ole osannut niin kuin ajatella, että se mitä hän tekee, niin että on nyt just sitä arviointia, missä asiakas osallistuu. Ja sitten tämän jälkeen meillä viedään tähän, missä on nämä 5 aluepäällikköä ja meidän tai alueen vastaava ja päällikkö, niin viedään siihen ryhmään ne RAI-tiedot, ja siellä sitten vielä viilataan niitä toteutumia ja tavoitteita. Mulla on tuolla sitten, tulee kohta semmoinen taulu, niin te näette, ettei tämä ole ihan tämmöistä yläilmaa tässä. Ja sen jälkeen sitten meidän tosiaan viedään sinne vanhuspalvelun johtoon, ja he katsoakin sitten niitä pikkusen eri lailla, että heillä on semmoiset, että he katsoo näitä 5 vuoden, ja vertaa vähän tätä valtakunnan tasoa, ja sitten niitä, että millä lailla on joku asia toteutunut. Ja jostain ollaan jopa ihan ylpeitä sitten esimerkiksi tästä osallisuudesta, että se on onnistunut niin hyvin, että me ollaan, niin kuin, miten me ollaan viety se sitten pidemmälle. Tässä on mun työtä lähinnä. Eli mä oon sisällön asiantuntija tähän RAIhin, ja sitten mä yleensä niin kuin kaikki, mikä RAIhin liittyvät tiedotteet, niin mä tiedotan niistä ja tärkeistä tapahtumista ja päivämääristä. Ja esimerkiksi just nämä kaikki lukitukset ja koska lukitaan. Ja laitan niille meidän RAI-yhdyshenkilöille sitä tietoa koko ajan sitten, että missä mennään ja mikä on. Ja sitten mä kokoan tämän RAI-tiedon ja käyn näissä niin kuin nämä tulokset sitten läpi joka alueella. Ja sitten mut aina tilataan niille alueille ja sitten mä kerron siellä, että mikä on heidän niin kuin ollut ne semmoiset, tietenkin nämä vanhuspalvelun, mitkä meillä menee läpi vanhuspalvelun, plus että mitä heidän tiimissään siellä on niitä kielteisiä indikaattoreita, niin niitä sitten katsotaan. Ja sitten mä tosiaan kuljen ympäriinsä ja mä pidän semmoisia kirjaamissessioita, että sairaanhoitaja ja sitten hänen tiiminsä, niin me voidaan sitten siellä ihan opetella, että miten sitä RAIta hyödynnetään sitten siihen hoito- ja palvelusuunnitelmaan. Ja sitten myös sellainen työ on mulla, että mä näitä meidän moniammatillisesti sitä RAIta, että voin käydä tilaisuuksissa ravitsemusterapeutin kanssa kertomassa niitä RAIsta tulevia indikaattoreita ja näyttää niitä ja mitkä kysymykset siihen vie ja muuta ja mitä seurauksia ja muuta sitten voi olla. Että se on semmoinen tärkeä työ ja samoin lääkäreille. Tässä on nyt semmoinen, kun me puhuin tuossa, meillä on niitä työpaja justiinsa, että missä, ja meillä on tällaiset viimekertaisia tavoitteita. Meillä on tosiaan visuaaliset taulutkin nykyisin johtamiseen, eli me seurataan sitten alueella, ja sitten ihan yksikössä ne nostaa ne yksiköt, ne asiat, mitkä heille on niitä, jotka näyttäytyy kielteisinä, niin sitten sieltä esimerkiksi kaatumiset tai esimerkiksi niin kuin toi kipu on semmoinen asia, mikä on aika moninainen ja vaikeakin, että miten se saadaan niin, että se luku menisi tuohon
ja mitkä on ne keinot niille asiakkaille, että saadaan se kipu haltuun, että se näyttäisi paremmalta. Mutta tässä on nyt nämä viimekertaiset tavoitteet, ja tuolla me tosiaan päästiin tuossa toi 7%, toi meidän toteuma oli, että se oli ihan mielettömän hyvä. Mutta mä otan tämän yhden vaan nostan täältä. Ja miten me siihen päästiin, niin tämä oli yksi niitä asioita, yksi esimerkki näistä kaikista, että miten se tehdään siellä alueella. Eli kun mä menen sinne alueille ja kerron niistä tuloksista, niin mä niin kuin tuon esille, että millä lailla se, niin kuin se osallisuus, millaista se on. Ja meillä on siihen vielä ihan oma tämmöinen RAI-infokin, josta mä esittelen semmoisen pienen osan sitten. Ja sitten tuon esille tämän lain tuoman oikeuden, että asiakas niin kuin tulee osallistaa siihen omaan arviointiin, että hän saa päättää ja siitä omasta olla mukana siinä ja niistä päätöksistä ja sitten, että mikä on se hyvä muoto, mitä missäkin kohti sitten. Ja kyllä sen näkee, että ne on kiinnostuneita kyllä sitten, kun puhutaan, että kun otetaan mukaan siihen keskusteluun ja että mikä voisi auttaa vaikka tässä, että onko joku keino, että millä tätä kipua voidaan hillitä ja mikä on sitten se, että mitä voisit itse tehdä, että se olisi parempi tämä ja niin edelleen. Ja mä puhuinkin noista visuaalisista tauluista ja se on kyllä tuonut meille ihan pelkkää plussaa, että kun niitä seurataan, että kuukausittain seurataan myös niin kuin tätä asiakkaan osallistumista. Ja me ollaankin laitettu se niin, että hoito- ja palvelusuunnitelmat on niin kuin ajan tasalla, että asiakas osallistuu omaan arviointiinsa, kun meillä on tarkoitus, että ensin tehdään RAI ja sitten se hoito- ja palvelusuunnitelma. Eli että asiakas on mukana siinä, silloin ollut siinä HOPSin teossa. Ja tästä Rauha äsken näyttikin tämmöisen käppyrän. Tämä on ehkä niitä mun mielestä meidän huonoimpia tästä osallisuudesta, minkä mä löysin sieltä. Ja mä peitinkin sitten tuon yksikön tuosta, että niitä on 20 niitä yksiköitä. Ja tässä näkee nyt sitä, mitä puhuttiinkin tuossa äsken, Rauha sanoi, että miten siinä yksikössä, ja sitten mä vertaan tässä tätä meidän Espoon keskiarvoa, joka on tässä kohti 15%. Ja 10 meillä oli se tavoite, että se on aika huipputavoite, jos päästäisiin semmoiseen, niin kuin siinä taulussa oli. Mutta tässä mennään nyt, ja joka ikisen niin kuin tiimin, kenelle tämä tulee, niin me puhutaan tämä asia ja mietitään, että mitä ne on ne keinot, ja tuona sitä meidän RAI-infoa, mikä tässä niin kuin on, millä on iso osuus tässä, että asiakas ymmärtää, että on tekemässä hoito- ja palvelusuunnitelmaa osana. Nämä on ne muut indikaattorit, mitkä nousee kotihoidossa, ja tietenkin täällä on sitten, niin kuin näette, niin tässä on tämä kipu yhtenä, joka olisi semmoinen, mihin sitten siinä tiimissä otetaan ne asiakkaat ja katsotaan laatumoduulilla, että kenellä ne kivut on suuremmat kuin kakkosen ja kolmosen kivut, ja sitten kiinnitetään niihin huomioon ja otetaan se oma hoitaja siihen mukaan, ja että millä lailla voidaan niin kuin auttaa siinä, että saadaan se kipu pienemmäksi. Ja onko se oikein arviointi? Siinäkin on vielä, että tässä arvioinnissakin on vähän semmoista, että miten se arviointi on tehty. Ja tämä on nyt sitten, kun me hyödynnetään, että miten, meidän, niin kuin, miten se tapahtuu, se RAI-tekeminen. Eli meillä on ihan tosiaan tämä lähihoitaja, omahoitaja nimetyt, kaikilla asiakkailla on nimetty omahoitaja. Ja hän on tutustunut siihen asiakkaan toimintakykyyn ja tekee sen arvioinnin siitä omasta asiakkaasta. Ja myös se, että tuodaan se esille, että se asiakkaan pitää osallistua siihen omaan arvioon. Että se on niin kuin se, ettei sitä tehdä niin kuin siellä toimistolla sitä ja mietitä puolesta niitä kysymyksiä. Meillä on sairaanhoitaja aina tekee yhteistyössä. Ja se, mikä tässä on tärkeys, on tämä, että siellä on kohtia, kun meillä on RAI-EFICA-integraatio, niin sieltähän tulee, niin kuin, sieltä tulee paljon tietoa jo valmiiksi. Sieltä tulee ne viikon tunnit ja sieltä tapahtuu, että kaikki lääkkeet sieltä integroituu, vaikka ei ole syönyt 7 päivän aikana niitä, niin ne tulee siihen, niin kuin siihen RAIhin sitten, että siellä pitää olla tarkkana ja katsoa, että sieltä otetaan pois ne ylimääräiset ja sitten myös ne lääkeryhmät, että ne on oikein.
Että semmoista tarkistusta sitten sairaanhoitaja siinä vielä tekee ja lukitsee sen arvioinnin. Ja meillä tosiaan sitten tehdään vuosittain tai voinnin muuttuessa hoitoja, tämä RAI ja sen pohjalta sitten se hoito- ja palvelusuunnitelma. Ja sen jälkeen väliarvio. No, tämä tuntuu varmaan, että miten tämä niinku on mahdollista. Mutta meillä on Espoossa tämmöinen hoitorinkimalli. Ja tämä on oikeasti hyvä. Eli tää, meillä on ne 5 yksikköä, ne on ne alueen vastaavat ja sitten on ohjaaja. Ja ohjaajalla on nämä Titania-listat, hän tekee näitä työvuoroja ja työvuorosuunnitelmaa. Ja sairaanhoitaja toimii tässä RAI-vastaavana tässä aina sille omille lähihoitajilleen. Eli tässä on niinku suunnilleen toi 40-50 asiakasta on sairaanhoitajalla ja sitten on nämä vastuuhoitajat, just nämä omahoitajat, niitä voi olla 4-6 riippuen sitten just, että miten iso alue on. Ja sitten niillä on niitä tilapäisiä ja säännöllisiä asiakkaita näillä omahoitajilla. Ja sitten nyt kun miettii, että no miten tämmöinen hoitaja sitten voi pitää käsissään tämmöistä 10 RAI-arviointia, että ne tulee tehtyä aina, että kuka pystyy tällaiseen. Se on se aina se seuraava kysymys melkein. Niin meillä on sitten tämmöinen ihan lista. Tämä on nyt sitä arjen toimintaa. Mä olen itse tätä tehnyt aikanani. Mulla on ollut ihan samanlainen tämmöinen lista, että tämä on ihan käytännön kokemusta. Ja mä olen itse ollut siellä kehityskeskustelussa esimiehen luona silloin 2007 muistan, kun minulta pyydettiin tätä ja mä olin hermoillut ja tehnyt sen tietenkin valmiiksi. Niin hän otti sieltä yhden ja katsoi läpi jo silloin. Mä olin Helsingissä silloin, niin tämä meidän esimies katsoi, että miten tämä niinku menee, että onko siellä tehty tämä hopsia, raija, onko ne ajan tasalla ja päivitetty. Kaiken tämän takana on kuitenkin se oikea hoito oikeaan aikaan ja oikealle asiakkaalle. Tämä kuitenkin vie siihen. Eli tästä on hyöty sekä esimiehelle että sille itse hoitajalle. Tällä pystyy hyvin koordinoimaan sitä hoitoa tai näitä arviointeja enemmänkin. Ja sitten sanotaan, että no se on noin 1 per kuukausi. Ei oikeasti sitäkään kerta sairaanhoitaja tekee sitten puolivuotiskäynnin tai vuosikäynnin aina asiakkaan luokse, niin hän tekee silloin RAIN. Että siinä tulee 1 ja 1. Että näin se menee. No ei tämäkään vielä riitä, että meidän pitää sitten olla tietenkin siihen kunnon prosessi. Se on selvää, että sitten tulee se, että mutku, niin me ollaan se ihan hajotettu sitten niin kuin tällaiseen muotoon, että millä lailla tapahtuu tämä, että me saadaan se aika. Ja ensimmäisen kerran, kun mä nyt tein tämän RAI-tuloskierroksen, kukaan ei valittanut, että kun ei ole aikaa tehdä sitä. Meillä ei tullut yhtään ainutta semmoista. Kaikille, se oli nyt se oma hoitaja, joka sitten varaa sen ajan. Sillä on mahdollisuus ja sitä yhtä aikaa siellä sitten aikaikkunaa lavennetaan, kun meillä on Hilkka, toiminnanohjausjärjestelmä, niin viikko-ohjelmaan otetaan sitten se 1 aikaväli isommaksi ja tehdään se arviointi. Ja sitten tässä tämä jatkuu, ja tämä on ihan käytännössä tämä prosessi, että tämä ei ole tämmöistä. Ja me ollaan nyt tänään tässä ihan hurjasti tehty töitä tämä koko kevät tähän kirjaamiseen ja näihin prosesseihin täällä Espoossa. Ja niistä kyllä tulee tosi onnistuneita. Me on tehty semmoinen yhtenäinen väliarviokin, joka sitten tuossa lopuksi mä näytänkin. Meillä on ihan tämmöistä päivän niin kuin ihan normaali ohjeistusta, eli meillä on perehdytys. Meillä on ihan tämmöinen perehdytysdiasarja ja se on hirveän iso, että sieltä voi enää osina ottaa sitten mitä haluaa katsoa. Täällä on ihan tämmöisiä, mitä sä voit tehdä jo ennen sitä arviointia. Kuukauden sisällä kelpaa ne painot. Voit ottaa verenpaine, tehdä minimentaalit ja muut, kun kerran vuodessa ne tulee tehdä. Katsoa sitä voinnin, se on sitä voinnin seurantaa. Ja sitten puhun näistä just, että pitää niin kuin kuunnella ja keskustella ja omaiset mukaan. Ja näistä kaatumisista kysytään. Ei vaan se, että me muistetaan tai luetaan sitä effikasta, vaan että se pitää olla niin kuin, että asiakkaat itseltäkin kysytään kerta. Välttämättä me käydään siellä vaan kerran viikossa tai 2 joka päivä kerran, niin ei se, voi olla, että se asiakas unohtaa kertoakin semmoisen asian. Ja tosiaan ne terveisetkin on aina, että mitä on, jos on jotain terveisiä tuotavana, niin sekin yritetään ottaa sitten vastaan siellä ihan asiallisesti. Ja tosiaan tämä
tässä on ihan vielä jatkoa tähän, että millä lailla sitten tapahtuu ja ihan tästä kivusta ja kipulääkkeestä, että jouduttu ihan tähän tasoon viedä näitä asioita, että millä lailla kysyt ja teet. Että tämä on ollut hyvä tapa. Ja tästä kyllä on ottanut hoitajat mallia. Mä en näitä pitkitä, te voitte lukea sitten, mutta tässä on tämä RAI-info ja tässä on vaan nyt tämä yläosa. Tämä oli meidän tosi iso ongelma, kun mennään koteihin ja sanotaan, että mä teen RAI-arviointia, niin sehän todella, niin kuin Pia Vähäkangas tässä taisi sanoakin, että se, niin kuin, se kohtaaminen on ihan erilaista, että mikä se semmoinen on ja mitä tehdään. Mutta meillä on asiakkaan toimintakyvyn arviointi ja sitten me kerrotaan, että se tehdään kaikille niin kuin Espoon säännöllisille kotihoidon asiakkaille. Ja sitten, että tämä on ihan tämmöinen valtakunnallinen kunnon tietoa ja mitä kaikkea me siitä saadaan. Ja sitten me kerrotaan, mitä siinä arvioidaan, ja sitten vielä, että me käytetään sitä kehittämiseen. Ja se kaikkein tärkein paperi, mikä tässä nyt, niin se on sitten siellä, menkää katsomaan, niin se on se varsinainen lomake, missä hän asiakas itse osallistuu tähän arviointiin myös. Että hän miettii itse niitä, että minkä verran hän tarvitsee apua, ja sitten siinä on tämä omaisten ja läheisten tukijärjestelmä. Se pitää viedä viikkoa aikaisemmin vähintään sinne, ja laittaa päivämäärä siihen. Että jos se omainen käy sen viikon aikana, niin hän voi itse laittaa ne tunnit siihen, että minkä verran hän on niin kuin auttanut äitiään. Tai, että se on niin kuin oikeasti semmoista oikeellista tietoa, että siihen me pyritään. Ja sitten se on kiva paperi jutella, että minkä takia sä tarvitset näin paljon apua, kun sä pystyt tekemään jotain, no kun mä oon niin vanha tai jotain, niin sitten, että mutko se toimintakyky pitää pysyä. Tästä mä pyydän anteeksi, tästä puuttuu, tämä on oikeasti ikäpalon kotiin, ikäpalo. Niin kuin, tämä ei ole minun tekemä, että tämä on, siellä löytyy sitten se, että tämä on tämmöinen arviointi niin kuin kotiin vietäväksi. Että tämmöinen visuaalinen kuva on tosi hyvä, että tästä meidän hoitajat juttelee. Tuo mielialakin on helppo tuosta katsoa, tai ihan nukkumisesta tai sitten näistä muusta, että tämä on semmoinen oivallinen. Tässä on, meillä on se RAI-EFICA-integraatio, ja tämä on nyt sitten semmoinen, jos me tehdään tämmöinen toimintakyky tai väliarvio, voi sanoa, tai asiakkaan toimintakykyarviointi, niin tällaista ei kannata kyllä tehdä. Tällä ei ole mitään, tämä ei anna kenellekään mitään tämmöinen lappunen. Että tällaisia arviointeja yleensäkin, tai jos johonkin hoitosuunnitelmaakin laitetaan joku kolmonen tai joku, niin se ei kyllä kerro yhtään mitään. Mutta sitten siitä voi tulla tällainen. Tämä on se hyvä malli. Tässä on tehnyt tosiaan semmoisen ohjeen mukaan, mikä saatiin nämä mittarit, tiedot, otettiin kaikki ne ja laitettiin ne yhteen A4:een. Ja siihen, että minkä alle kannattaa kirjoittaa ja kirjoita näin sinne se teksti, niin sä saat näin moninaisen ja hyvän arviointivälineen tästä. Ja tätä voi käyttää jo moniammatillisesti. Tämä käy jo joka paikka. Tästä voi tehdä vaikka tosiaan sitten SAS-päätöksenkin, jos tarvitsee, että kun tämä näyttää jo näin hyvää sitten, mitä on ne ongelmat ja vaikeudet, ja tämähän jatkuu sitten. Eli meillä tässä sitten puhutaan kirjaamisesta, että miten meillä sitä kirjaamista tehdään ja mitä tietoja sitten siihen hoito- ja palvelusuunnitelmaan käytetään. Eli nämä on ne lomakkeet justiin tätä CAPS-listaa, niitä oleellisia sieltä nostetaan, ei suinkaan kaikkia. Tärkeä on se verkoston kartoittaminen, että millainen asiakkaalla on, että missä me tullaan sitten mukaan. Joo, eli minulla on 5 minuuttia aikaa. Ja tämä on oivallinen myös sitten, me Nestorin kanssa tehdään Suomen palveluohjausyksikkö, niin tehdään sitten yhteistyötä ja he lukee meidän hopseja. Tässä on RAI-arvioinnista vaan tämä, että mä laitoin tällaisen yhden. Meillä on tosi paljon sitten tätä kuvaa ja aukastua mittaria ja mitä missäkin ja miten sitä voidaan hyödyntää. Mutta tässä nyt on tämmöinen vertaalista, että se kertoo siitä muutoksesta ja CAPS-listat, mitkä on ne varomerkit siitä asiakkaasta. No, tämä rakenteinen kirjaaminen on, meillä on semmoinen vähän niin kuin Espoon malli vielä tässä, että meillä on niin kuin sinne määrättyjä tällaisia hoidon tarve ja nostettu valmiiksi, että ne olisi hoitajalle helppoja. Tämä on varmaan semmoinen, meillä semmoinen kehittämisen paikka, mutta tämä nyt näinkin on jo hyvä, että sitä käytetään. Vähintään kerran viikossa tulee kirjata rakenteellisesti, muutenhan se kirjataan Hilkalla, eli sillä mobiililla, anteeksi, ja sitten
ja sitten osa puhuu siihen, että tekee sen niin, että se teksti tulee sitten sinne valmiiksi, että puhuu, käyttää sitä mikrofonia. Tässä on tämä meidän Espoon nämä laatuasiat ja sitten tämä kokonaisuus, eli mitä siinä hoito- ja palvelusuunnitelmassa tulee olla ja miten me on niin kuin nostettu ne tähän, yritetty yhdelle paperille kaikki semmoinen tärkeä tieto ja hoitajat on tykännyt tästä. Ja tämä sama, mikä tässä nyt lukee, tämä toimintakyvyn arviointi, ADL ja nämä muut, niin se niin kuin omalla tavallaan tähän meidän Espoon fraaseihin sitten hyvin mätsää. Että tämä niin kuin menee yhteen sen kanssa, että tiedetään, että mitä mihinkin kohti sitten laitetaan. Näistä on kanssa tullut kyllä kiitosta, että se on niin kuin helpottanut sen hoitajan sitä työtä, kun meillä on tämmöinen ihan tyhjä se, että ei ole semmoista rakenteellista, että voi sitten aina ottaa ja sitten siihen komponenttiin laittaa sen hoitosuunnitelman. Ja tämä on se väliarvio sitten ja loppuarvio, eli joka on ihan tämän rakenteisen mukaan, ja sitten me ollaan tätä niin kuin viety sitten, että tämä käy meille niin kuin koko vanhuspalvelun läpi, että me voidaan käyttää tätä niin kotihoidossa kuin Nestorissa, että tämä on se, ehkä se tärkein sitten, että se tieto menee oikeana sinne Nestorin, kun me tehdään väliarvio, ja he tekevät siellä sitten niitä päätöksiä ja katsoo sitten, että niin pitää olla kunnon tietoa sitten siitä asiakkaasta, että se pitää olla koottu hyvin. Ja sen verran mä tässä vien tämän yhden asian vaan, että kun täällä puhutaan tästä Espoon, meillä on tämä Espoon tarina, ja sitten se on, meillä puhutaan niin kuin laadusta ja tästä turvallisuudesta, niin tämä RAI, mä otan yhden esimerkin vaan tämä, että on tämä meillä nyt tämä esimerkiksi tämä RAI-työväline. Ja tämä asiakkaan osallistuminen ja hyvä palvelukokemus on se just, että hän on mukana siinä hoidon suunnittelussa ja arvioinnissa. Ja sitten tämä henkilökunnan hyvinvointi on kyllä sitä, että siellä tehdään sitä, opetetaan ja ollaan mukana siinä auttamassa kirjaamisessa ja annetaan niitä ohjeita. Ja kun tämä kaikki muu on niin kuin tasapainossa, niin silloin se oikea hoito tulee sille oikealle asiakkaalle. Ja kyllähän se niin kuin vaikuttaa silloin jo asiakkaankin talouteen, jos ei meidän. Ja sitten mä laitoin tänne tämmöisen lopun, että siinä alussa oli, me otettiin pois, että siinä oli sumunen kuva, että ei näkynyt vielä tuota maisemaa, mutta tässä näkyy nyt tämä maisema vielä. Että tämä on semmoinen reissu, kun me tehtiin. Kiitoksia. Onko jotain? Aina voi jotain kysyä, mutta jos kauhean vaikeaa, niin... Nyt. Kuuluu, joo. Kiitos Maiju. Kiitos. Olisiko nyt, kun kuuntelitte, miten Maiju toi tätä Espoon mallia, että miten on lähdetty miettimään tätä strategiaa, miten se jalkautuu sinne hoitotyöhön, niin tulisiko teille nyt kysymyksiä Maijulle, Mai-Britille? Mm. Mä kyllä kysyn. No. Sellainen, kun siinä oli se, kun sä toit, mä kirjoitin itselle ylös, että se työväline, se hoitajan oman työn johtamiseen, niin se on varmaan vähän semmoinen kuin tsekkauslista, kyllä. Että on tehnyt tämän ja tämän ja tämän. Kyllä. Ja sitten sä toit, että teillä on se semmoinen... se hopsiprosessi ja sitten teillä oli perehdytys. Niin kauanko nämä on ollut teillä niin kuin nyt käytännössä? Ne on tehty, me ollaan tehty niitä niin kuin 2014, niin mä voisin sanoa, että 2015 ne on ollut ihan niin kuin yleisessä käytössä niin kuin, jo. Niin kuin sillä on vähän niin kuin toista, pari vuotta. Joo, joo. Ja sitten niin kuin ne on varmaan lähtenyt niin kuin juurtumaan, koska tämä on niin kuin uusi tapa tehdä töitä, että se vaatii varmasti sen oman työnsä ennen kuin nämä on niin kuin se, että se on meidän tapa toimia. Kyllä, kyllä se vaatii ihan ja koko ajan, että ei niin kuin mikään, että se on, että jos ei, meillä on hyvät esimiehet, että se on se yksi hyvä asia, että kun he on niin kuin mukana tässä, niin se on se kaiken ydin. Ja sitten nyt kun meillä on vielä nämä, meillä on otettu tosiaan nämä visuaaliset johtamisen taulut, niin kyllä se sitä esimiestä varmaan harmittaa, kun se katsoo, että sillä on yli 20% tai 30% se, että asiakas niin kuin
ei ole osallistunut omaan arviointiin, niin kun se on siellä näkyvillä, me joka kuukausi nyt värjötellään, me saatiin nämä taulut aikaiseksi, niin se on värjöttely, kun me käydään katsomassa niitä, koottu semmoiset visuaaliset, että siinä on myös nämä RAI-tavoitteet ja paljon muutakin, että se on vain yksi osio tästä. Niin, onko nämä niin, jotain kampantauluja? No ne on just niitä, joo, niin, kyllä. Just. Kyllä. Hän liiniin, joo, me liiniin kyllä. Liittyvä. Joo. Tulisiko nyt vielä kysymyksiä? Rohkeasti vaan. Ja sitten kun sä sanoit siinä, että mihinkä nämä esitykset tulee, niin nämä tulee tämän seminaarin jälkeen, niin varmaan ensi viikolla, niin sitten sinne THL, sinne RAI-vertailukehittämisen sivustolle, sieltä niin kuin se www.thl.fi/finrai, niin sieltä seminaarisivustolle, niin sinne tulee sitten, että ne on slideshareissa sitten niin kuin näkyvissä. No, sitten, että sinne varmasti tulee tämäkin, mistä sä puhuit, tämä, mikä annetaan tai viedään sinne kyllä asiakkaan kotiin, joo, että tulee tietoisuus siitä. Että kyllä, tämä, se on meidän oivallinen väline, että siitä on kyllä kiittänyt. Tämä asiakkaiden toiminta. Siellä nousee käsi. Ja nettisivu www.thl.fi/finrai. Niin sinne, siellä on sitten niin, varmaan menee sen ajankohtaisen kauttakin, mutta siellä on ihan semmoinen seminaarisivusto, niin sinne. Ja että siellä löytää aikaisempiakin seminaariesityksiä sitten. Mutta kiitos. Kiitoksia. Jos me edetään sitten tässä ohjelmassa, niin seuraavana tulee sitten Elisa Veteläinen täältä Oulun kaupungista. Ja Elisa kertoo meille, miten RAI-tieto on osana hoitotyötä.